Hei kaikki ja tervetuloa! Tänään käymme läpi Provetin terveyssuunnitelmia, joiden avulla voidaan parantaa asiakastyytyväisyyttä kanta-asiakasohjelmien ja palvelukokonaisuuksien avulla. Käymme läpi yksityiskohdat Provetin terveyssuunnitelmia ja niiden käyttöönottoa koskien. Käydään nopeasti läpi tämän päivän aiheet. Ensin tarkastellaan, kuinka terveyssuunnitelmien mallipohjia voidaan luoda. Mallipohjan avulla luot palvelukokonaisuuden, joka voidaan ottaa käyttöön haluamillesi asiakkaille. Seuraavaksi kerrotaan, mistä alennuksia ja tilauksia voidaan asettaa käyttöön Provetissa. Käymme läpi myös laskutus- ja maksuvaihtoehdot ja lopuksi vielä Provet Payn yhdistämisestä saatavia hyötyjä, kun ne yhdistetään terveyssuunnitelmien kanssa. Tässä aluksi hieman tarkemmin, mitä terveyssuunnitelmat oikeastaan ovat. Ne ovat asiakkaille tarjottavia kanta-asiakasohjelmia, jotka voivat sisältää säännöllisiä terveystarkastuksia. Niiden avulla kertaluontoiset kulut jakautuvat järkeviin kuukausimaksuihin. Asiakkaalle näkyy laskutulosteella terveyssuunnitelmasta syntynyt säästö tavanomaiseen hinnoitteluun nähden, jolla tehostetaan myyntiä. Klinikalle erilaisten palvelupakettien avulla asiakkaita voidaan esimerkiksi kannustaa tuomaan lemmikkinsä säännöllisiin terveystarkastuksiin tai ostamaan tuotteita klinikalta. Terveyssuunnitelmien avulla voidaan siis luoda ennakoitavaa ja toistuvaa liikevaihtoa. Kaikki terveyssuunnitelmat ovat täysin räätälöitävissä, voit esimerkiksi luoda lajikohtaisia tai eri elämänvaiheen mukaisia suunnitelmia. Näiden avulla vastataan asiakkaan ja klinikan tarpeisiin. Terveyssuunnitelmien käyttötarkoitukset ovat melko kattavat ja melkeinpä mielikuvitus on rajana. Voit luoda esimerkiksi kissojen tarpeisiin omia suunnitelmia tai vaikka pentuvaiheen kaikkia tarkastuksia ja rokotuksia varten kokonaisuuksia aina sinne saakka terveyden tueksi, kun lemmikki on jo ikääntynyt ja säännölliset terveystarkastukset ovat erittäin tärkeitä voinnin seurantaan. Jokaiseen suunnitelmaan voit itse määrittää haluamasi toimenpiteet ja tuotteet tai vaikka tuoteryhmiä, jotka sisältyvät terveyssuunnitelmaan. Palveluiden osalta voit tehdä rajattomasti erilaisia sarjahoitosuunnitelmia, esimerkiksi säännöllistä kynsien ja turkin hoitoa varten, laserhoitoon tai akupunktioon, ihan mille tahansa toimenpiteille, joille asiakkaasi tuovat lemmikkinsä klinikallenne. Provet Pay sisältyy ilman erillisiä kuukausimaksuja tilaukseenne pelkillä transaktiokuluilla ja sen avulla voidaan lisätä turvallisesti korttitiedot järjestelmään, jolloin asiakkaan ei itse tarvitse hallita maksuja erikseen. Ja kaiken lisäksi terveyssuunnitelmista syntyneet säästöt näkyvät laskutulosteella asiakkaalle, jonka avulla he varmasti ymmärtävät palvelusta saamansa arvon. Kuinka terveyssuunnitelmien luonti ja hallinnointi sitten tapahtuu? Voit luoda siis useita erilaisia suunnitelmia ja määrittää niille erilaisia asetuksia. Valitset vain haluamasi palvelut ja tuotteet määrittämäksesi kokonaisuudeksi. Palvelukokonaisuuksien määrä on rajaton ja kaikenlaisten toistuvien toimenpiteiden paketointi on helppoa. Siirrytään seuraavaksi käyttöönottoprosessiin. Terveyssuunnitelmien käyttöönotossa on 4 päävaihetta. Ensimmäisenä tehdään alustavat asetukset, kuten hinnaston tuotteet, alennustagit ja asetuksien valinnat. Toisena rakennetaan itse mallipohja ja asetukset sekä laskutusvaihtoehdot. Tämän jälkeen mallipohjaa voidaan käyttää, kun lisätään tilaus potilaalle käytettäväksi. Ja lopuksi vahvistetaan maksutapa, joko kuukausilaskutus, käytettävissä myös Provet Pay tai kolmannen osapuolen laskutusratkaisu. Terveyssuunnitelmien käyttöönotto tapahtuu helposti suoraan Provetissa 3 eri vaiheessa. Ensimmäiseksi hinnastoon on luotava muutama erillinen tuote teknistä toteutusta varten, kuten korvaustuote ja kuukausilaskutukseen käytettävä toimenpide. Lisäksi, mikäli peruutusmaksua halutaan käyttää, sitä varten on määritettävä toimenpide. Tarkastellaan myöhemmin näiden tuotteiden toimintaa käytännössä. Toiseksi, alennussuunnitelmat ja niihin liittyvät tagit on määritettävä ohjelmaan, joita terveyssuunnitelma noudattaa tarvittaessa. Terveyssuunnitelmaan voidaan siis määrittää jokin tietty tuote sisältymään täysin veloituksetta tai jollakin alennusprosentilla. Ja sitten kolmanneksi ja viimeiseksi rakennetaan terveyssuunnitelman mallipohja, lisäät vain haluamasi tuotteet, määrität alennukset ja asetat teknisesti toimintaan vaadittavat aiemmin luodut toimenpiteet, joilla laskurivien korvaukset, kuukausilaskutus ja peruutusmaksut toimivat.
Seuraavaksi näette, miltä mallipohjan luominen näyttää. Video on englanniksi, mutta kerron teille suomeksi oikeat vaiheet. Ensiksi siirrytään kohtaan asetukset ja sitten listat ja mallipohjat ja valikosta valitaan kohta terveyssuunnitelma. Täällä voimme luoda terveyssuunnitelman mallipohjia. Mallipohjille lisätään nimi sekä asiakkaalle näkyvä nimi voidaan määrittää erikseen. Näiden lisäksi voidaan myös lisätä sisäisiä muistiinpanoja klinikan henkilökunnalle ja asiakkaalle näkyvä kuvaus. Lisäksi voidaan lisätä myös liitetiedostoja asiakkaalle toimitettavaksi terveyssuunnitelman yhteydessä. Suunnitelman kesto voi olla jatkuvasti saatavilla tai vain tietyn jakson, kuten tarjouskuukausi. Mahdollisuus on määrittää myös tietyt toimipisteet, joilla suunnitelma on käytettävissä. Tämän jälkeen voimme aloittaa rakentamaan terveyssuunnitelman varsinaista sisältöä. Valitsemme lajin, iän ja halutessamme myös painon, joiden avulla määritetään, kenelle terveyssuunnitelma voidaan määrätä. Mikäli käytössäsi on alennusohjelmia, niin näitä voidaan hyödyntää terveyssuunnitelmissa, jolloin tuotteille määräytyy määrittämäsi alennukset. Kun kaikki nämä tiedot on määritetty, voimme lisätä tuotteita, jotka sisältyvät suunnitelmaan. Kun tuote on valittu, sitä muokkaamalla voidaan määrittää tuotteen käyttömäärää koskevat asetukset. Se voi olla rajoittamattomasti käytettävissä tai vain tietty määrä voi sisältyä suunnitelmaan. Lisäksi voidaan valita, onko tuotteet käytettävissä tilausjakson päätyttyä. Voit myös määrittää käytettäväksi joitain tiettyjä tuoteryhmiä. Kun kaikki tuotteet on lisätty, määritämme suunnitelman keston, halutun kuukausimaksun sekä mahdollisen aloitusmaksun sekä halutessamme myös sen, uusiutuuko suunnitelma automaattisesti. Ja tässä vaiheessa lisätään vielä aiemmin luodut toimenpiteet korvauksia ja kuukausilaskutusta varten. Korvaustuotteen avulla laskulla voidaan tehdä rivikohtainen vähennys. Esimerkiksi silloin, kun suunnitelmaan sisältyvä tuote lisätään, niin korvausrivi muodostuu tasaamaan laskutusta. Kuukausilaskutusta varten ohjelmassa pitää olla tuote, jonka avulla laskuille lisätään rivi kuukausimaksua varten. Halutessa tilauksen peruutuksesta ennen sopimusjakson päättymistä voidaan määrittää peruutusmaksulle tiedot. Suunnitelman lopusta löydät koonnin kuluista ja kestosta, joista kokonaiskulut ja säästö on laskettu. Tallennuksen jälkeen terveyssuunnitelmaa voidaan vielä tarvittaessa tarkastella ja muokata kynäkuvakkeesta. Kun potilas on liitetty terveyssuunnitelmaan, Profetissa tilauksen tila näkyy helposti visuaalisesti. Potilaan nimen vieressä näkyy sydänikoni, jonka väri kertoo suunnitelman tilan. Lila tarkoittaa useita aktiivisia suunnitelmia. Keltainen tarkoittaa keskeytettyä tilausta, yleensä maksuihin liittyvien ongelmien vuoksi. Sininen tarkoittaa yhtä aktiivista suunnitelmaa. Harmaa tarkoittaa, että tilaus odottaa hyväksyntää tai on päättynyt. Nämä indikaattorit auttavat henkilökuntaa hahmottamaan tilanteen nopeasti päivittäisessä työssä. Katsotaan seuraavaksi, miten potilaalle lisätään terveyssuunnitelman tilaus. Tämä on yksinkertaista, kun mallipohjat löytyvät jo valmiina. Avaat vain potilaskortin ja valitset ensin luo uusi oikeasta yläkulmasta ja sitten valikosta terveyssuunnitelma. Valittavaksi tulee terveyssuunnitelman määritysten mukaisesti potilaalle soveltuvat suunnitelmavaihtoehdot. Näet suunnitelmaan sisältyvät tuotteet, päätät haluatko suunnitelman uusiutuvan automaattisesti ja mahdollisesti seuraavaksi jatkuvan suunnitelman. Määrität käytettävän maksutavan. Muutamalla klikkauksella potilas on liitetty hyvinvointisuunnitelmaan. Mikäli suunnitelmalle on määritetty aloitusmaksu, avautuu käsikauppamyynti, jolla asiakasta voidaan laskuttaa. Terveyssuunnitelman tiedot ovat nyt päivittyneet potilaan tietoihin. Yksi terveyssuunnitelmien suurimmista eduista on se, kuinka luonnollisesti ne sulautuvat päivittäisiin työprosesseihin. Käynnin aikana henkilökunta näkee heti, onko potilaalla aktiivinen suunnitelma terveyssuunnitelmaikonin ja sivupaneelin kautta. Suunnitelmaan kuuluvat tuotteet hyvitetään automaattisesti, kun ne lisätään käynnillä, mikä vähentää manuaalista työtä ja laskutusvirheitä. Terveyssuunnitelman tuotteita voidaan käyttää myös käsikauppamyynnissä ilman varsinaisen käynnin avaamista, ja jos jokin suunnitelmaan kuuluva tuote on väliaikaisesti loppu, henkilökunta voi käyttää korvaustoimintoa vaihtoehtoisen tuotteen valitsemiseen. Katsotaan sitten, miten suunnitelmia käytetään käynnin aikana. Käynnillä nähdään, että potilaalla on aktiivinen terveyssuunnitelma. Kun klikkaamme terveyssuunnitelman kuvaketta, avautuu ikkuna, jossa näkyvät kaikki terveyssuunnitelman tiedot. Tästä samasta näkymästä voidaan tarvittaessa hallinnoida tuotteita ja tarvittaessa poistaa niitä, jotka on jo käytetty, vaikka niitä ei olisi valittu suoraan terveyssuunnitelmasta, vaan erikseen muulla tavoin.
Käynnin oikeasta reunasta löytyy terveyssuunnitelman valikko, josta avautuu ikkuna ja näet myös sieltä kaikki käytössä olevat tuotteet. Voit valita määrän ja näet käytettävissä olevan määrän. Täällä voidaan valita suoraan terveyssuunnitelmasta tuotteita, joita halutaan lisätä käynnillä. Riittää, että valitset vain tuotteet, joita haluat lisätä, ja vahvistetaan lopuksi valinnat. Näytän kuitenkin vielä tässä toisen tavan käyttää terveyssuunnitelmaan kuuluvia tuotteita ilman tätä erillistä osiota. Eli tyypillisin tapa käynnin aikana on, että tuotteita haetaan ja lisätään, kuten tavallisesti tekisit, ja järjestelmä tunnistaa automaattisesti, että kyseessä on suunnitelmaan kuuluva tuote. Tässä vaiheessa voidaan päättää, jätetäänkö käyttämättä tilaukseen sisältyvä tuote vai lisätäänkö se tilauksesta. Terveyssuunnitelman tuotteet tulevat käynnille näkyville selkeästi kuvakkeilla. Jokaisesta lisäyksestä muodostuu korvausrivi erikseen, joka on terveyssuunnitelmalle määrittämäsi toimenpide, eli suunnitelmaan määrittämäsi korvaavana käytetty tuote. Näiden ansiosta raporteilla näkyy varsinainen myynti sekä erikseen eriteltynä terveyssuunnitelman tasaukset. Asiakkaalle muodostuu lasku, jolla näkyy selkeästi, mitä säästöjä hän on tehnyt terveyssuunnitelman tilauksesta. Voit lisätä samalla normaalisti käynnille myös suunnitelmaan ulkopuoliset tuotteet. Sitten tavanomaiseen tapaan merkitset käynnin valmiiksi kotiutusta varten, jotta kassalla tiedetään käynnin olevan valmis, ja viimeiseksi laskun viimeistely. Ja sitten valmista. Tässä osiossa käymme läpi laskutusta ja maksutapoja. Provetissa on 3 eri tapaa laskutusta varten, ja niitä tukevat sisäänrakennettu automaatio sekä ennakoivat asiakasilmoitukset. Monipuolisten maksuvaihtoehtojen ansiosta asiakas voi maksaa kokonaan etukäteen tai kuukausilaskutuksella. Jos käytössä on kolmannen osapuolen laskutusjärjestelmä, se voidaan myös merkitä osaksi maksujärjestelyjä. Kuukausiveloitukset voidaan automatisoida tallentamalla asiakkaan maksukortin tiedot turvallisesti ProvetPayhin. Tämä tehdään asiakkaan etukäteisellä hyväksynnällä ja sen jälkeen asiakkaan ei tarvitse erikseen hallinnoida maksuja. Järjestelmä voi lähettää asiakkaille automaattisesti sähköpostimuistutuksia. Ilmoitus voi liittyä esimerkiksi terveyssuunnitelman päättymiseen tai siihen, että uusintakuukausiveloituksen maksu puuttuu. Näiden toimintojen avulla laskutusta voidaan joustavoittaa, toistuvia maksuja automatisoida ja asiakkaita pitää ajan tasalla ilman ylimääräistä manuaalista työtä. ProvetPay-maksujärjestelmä sisältyy ohjelmiston perusmaksuun ainoastaan transaktiokuluilla. Voit pyytää tarjouksen meiltä, mikäli se ei ole vielä käytössäsi. Automatisoidut kuukausimaksut ProvetPayn kautta määritetään 3 päävaiheessa. Ensimmäisenä klinikka aktivoi toistuvat maksut ja uusintayrityssäännöt organisaation asetuksissa. Toisena asiakkaan kortti tallennetaan turvallisesti laskutusvälilehdellä. Asiakkaan valtuutus tarvitaan kortin tietojen tallennukseen. Kolmantena tallennettu kortti yhdistetään terveyssuunnitelmaan potilaalle tilauksen lisäämisen yhteydessä. Tärkeä huomio on, että voimassa oleva maksutapa täytyy olla käytössä jo sopimuksen alkaessa. Verkkomaksulinkkejä ei voida käyttää tilauksen aloittamiseen. Katsotaan vielä, että miten toistuvan laskutuksen määritys toimii esimerkiksi ProvetPayn avulla käytännössä, kun lisäät tilauksen. Kun olemme ottamassa terveyssuunnitelman käyttöön, valitaan kuinka tilaus uusiutuu sen päätyttyä. Voidaan myös määrittää tuleva tilaus, joka voi olla sama tai joku muu potilaalle soveltuva. ProvetPay löytyy maksutavoista valittavana ja sitä voidaan käyttää suoraan kuukausilaskutukseen. Vaihtoehtoisesti voidaan valita myös kertamaksu, jolloin koko tilaus veloitetaan aktivoitaessa. Kun valitaan ProvetPay kuukausilaskutus, avautuu kenttä, josta voidaan valita kortin tiedot. Tässä esimerkissä asiakkaan maksukorttien tietoja on jo entuudestaan tallennettu, joten ne löytyvät valmiina. Vaihtoehtoisesti voidaan lisätä kortti. Tämä näkymä on käytännössä samankaltainen kuin ProvetPay-maksua otettaessa. Määritetään kortin tiedot. Maksuvaihtoehdoista valittavana olisi korttimaksujen lisäksi myös verkkomaksut, jotka soveltuvat juurikin toistuviin kuukausiveloituksiin. Asiakkaalta pyydetään valtuutus tallentaa kortin tiedot ohjelmaan tulevaa käyttöä varten. Tässä tapauksessa peruutetaan kuitenkin ja käytetään jo valmiiksi löytyvää korttia, siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Tässä nähdään maksutapahtumien tiedot ja tilauksen kesto, joka on siis suunnitelmalle määritetty pituus kuukausina. Tilauksen ehdot voidaan tulostaa tai toimittaa sähköpostitse asiakkaalle.
Lisäksi voidaan käyttää sähköistä allekirjoitusta, jolloin tilauksen hyväksyntä tapahtuu täysin sähköisesti ilman tulostuksia. Lopuksi tilaus vahvistetaan ja hyväksytään sopimus, jonka jälkeen vahvistuksesta tilaus aktivoituu. Kaikki terveyssuunnitelmat on nähtävillä Provetissa osiossa kirjaukset ja terveyssuunnitelma. Aktivoimasi tilaus avautuu tarkasteltavaksi, josta näet kaikki tilauksen tiedot. Lopusta löydät vielä tarvittaessa sähköisen allekirjoituksen sekä voit tehdä tulostuksen tai sähköpostilla lähetyksen tarpeen mukaan. Tilauksen status näkyy yläosassa ja voit tarvittaessa vaihtaa sitä. Nyt olemme käyneet kaikki tärkeimmät yksityiskohdat läpi terveyssuunnitelmien osalta. Lopuksi vielä koonti läpikäydyistä asioista. Terveyssuunnitelmat auttavat klinikoita luomaan ennustettavaa toistuvaa liikevaihtoa samalla, kun ne tukevat ennaltaehkäisevää hoitoa ja säännöllisiä käyntejä. Suunnitelmat ovat erittäin joustavia ja ne voidaan räätälöidä lajin, elämänvaiheen ja palveluiden mukaan. Toistuva kuukausilaskutus Provet Payn kautta vähentää merkittävästi manuaalista hallinnollista työtä ja lopuksi laskuilla näkyvät säästöt auttavat asiakkaita ymmärtämään selkeästi suunnitelman arvon. Mikäli teillä heräsi mitään kysyttävää asetuksista, laskutuksesta, tilauksista tai parhaista käytännöistä, olemme teitä varten ja tietenkin, jos kysymyksiä herää myöhemmin, voitte aina olla yhteydessä meihin. Kiitos paljon kaikille. Terveyssuunnitelmien avulla me Provetissa haluamme tukea sekä klinikan toimintaa että asiakaskokemusta. Kiitos vielä ja mukavaa päivänjatkoa.